Tämä on E-juna Kauklahteen. Ensimmäiset säädyspaikamme ovat Pasila. Kuopalahti ja Leppävaahan jälkeen. Pysähdymme kaikilla asemilla. Matkalippuja voi ostaa osastoista, jotka on merkitty lipun myyntitunnuksiin. Samat maisemat peilässä päivän silmien editse liukuvat. Samat vanhemmet lähiö pahatisi. Samat tummunet ikkunat. Sama ainainen kuulunut soi sun päässä. Niin aamun kuin illankin. On se totta, on juknalla hauskamatti saa. Det här är taget till tjöklags. Vi stannar först i Böle. Hoplax och Almeja efter Almeja. Stannar vi på alla stationer. Biljetter kan köpas i avdelningar. Med biljettförsäljningsverket. Samma by och ses varenda här nära. En dag på tittarna. Samma färder som ska bli underbara. En unga aura. Aldrig samma unglar som vattnet samma. En stunda i jorden. Detta sagt, detta ordet satt hälsa med stå. Åh, ja.